No niin, tässä potilaana Yamarin 59 HT ja penkki. Ja penkissä on tämmönen, miksiköhän tätä kutsuu nyt, jalkatuki, jota voi nostaa, sitten jos haluaa seistä ja sitten laskea. Ja tässä on semmonen kaiketikin aika yleinen ongelma, että täältä tuolta toi mutteri murtuu ja sitten tää ei lähde tästä millään ylös, millään ilveellä, joten tämmönen pitäisi nyt sitten korjata. Tähän nyt tämän toisen jo sainkin tosta avattua ja homman juju on siinä, että otetaan toi tosta pois. Täällä alla toi pohjalevy, sen saa sieltä alta irti, se on neljällä ruuvilla kiinni tuosta edestä 2 ja tuolta takaa. Ja se puolestaan sitten taas syy, miksi tää ei nouse tosta ollenkaan, on se, että tossa on sitten taas sen alla 2 ruuvia, jotka saa sitten auki, kun sen on ottanut irti tosta jalustasta. Mutta tämmönen keissi. Sitten pääsee tonne käsiksi siihen tonne noin. Et nyt sitten seuraava. Tossa oli tämmönen, katsotaan vielä, siellä on noita ruuveja. Tämmönen veijari, se on se ruuvi, joka siellä on, jonkin sortin koneruuvi tää on. Ja tätä pitäisi nyt sitten lähteä kattelemaan. Ja sitten siellä on tämmönen pieni muoviprikka. Semmonen kanssa, tämmönen kombo mielestäni. Muoviprikka oli siellä joo, tossa se on jo tällä tavalla. Mutta näillä eväillä työkaluista sen verran, että ihan ehdoton tämmönen. Tuolla ollaan semmosissa asennoissa, että ihan ehdoton tää. Tämmönen avain ja siihen suurin osa tämmöstä, mitäs tää nyt, onks tää 2? Kolmonen. Joo, 3. Ja sitten tarvii tämmönen pienempi pää, onks tää nyt sit 2, niin tonne penki alle. Sitten 10 millinen taitaa olla tää, niin mutterit oli ainakin tossa itellä 10 millisiä. Toki tämmöstä nyt ei, siihen nyt joku jakoavainkin käy, mutta ainakin yksi tämmönen olisi hyvä olla. No niin, sattumalta löytyi tämmösiä 6x16 ruuveja, jossa on tämmönen kuusiopää. Tää nyt saa luvan kelvata. Tai ollaan niinku, pitäisi toimia pari prikkaakin. Katsotaan miten käy. No niin, siinä on valmis paketti. Tällainen ja se menisi sitten tonne. Ongelmaksi nyt saattaa sitten vähän muodostua se, että kun tuo on tasan tuolla, niin tuo ei ole, kun nämä on vääntynyt. Katsotaan mitä käy. No niin, näytetään nyt tää oikea konstruktio, eli siellä on ruuvi sisäpuolella, sitten välissä on se muoviprikka ja sitten ulkolaidalla toi mutteri. Jokuhan saattoi laittaa sen prikan tänne ja jättää nämä metallit vastakkain tuossa toisessa tuolissa. Katsotaan nyt, jos tää vedettäisiin vaikka oikein. No niin, eihän se tietenkään ruutuun mennyt, eli nyt sitten kun tätä laitetaan tänne, niin tonne se tietysti saatiin ja nyt täältä se tietysti sitten se mutteri kinnaa kiinni tohon, niin ihmetellään taas, että mitä ihmettä nyt. No niin, se oli onneksi lyhyt, eli se olisi pitänyt tajua tietenkin heti, eli otetaan vaan tätä ulospäin, niin se on kapeampi tuolta, niin sittenhän se menee siellä nätisti. Noin. Vaikein osa tästä on kyllä ehdottomasti tää, että saa nää osumaan tonne noin ruuvit ja varsinkin tuossa etupuolella, niin siellä on toiset jotkut reijät ja siinä käy helposti niin, että nää ei otakaan kunnolla.
Semmosta. Vielä painotan, että super tärkeää tässä, kun laitetaan kiinni, niin ainakin itsellä tässä oli vielä yhdet vähän isommat reijät tuossa penkin alla, johon nämä helposti luiskahti ja silloin ei kiristynyt tämä penkki, vaan se jäi vähän auki. Nyt ne on tuolla oikeissa koloissa ja sit vaan tiukataan.